Tervetuloa Oinaan kylään. Oinaan kylä on noin 25 kilometriä Kemijärven kaupungista pohjoiseen. Kemijoen itäpuolella sijaitseva kylä lähellä Pelkosenniemen ja Kemijärven rajaa. Kylä on elänyt maa- ja karjataloudesta ja uitosta sekä metsätöistä. Kylässä on myös vuosikymmeniä vaalittu kulttuuriperinteitä. Kylä on säästynyt harvinaisesti saksalaisten polttamiselta toisen maailmansodan päätteeksi, ja tämän vuoksi kylästä löytyy toinen toistaan vaikuttavampia vanhoja hirsitaloja ja pihapiirejä. Kylässä asuu tällä hetkellä noin 20-30 ihmistä. Parhaimmillaan kylässä on asunut yli 300 oinaslaista. Kylä on pitkän mallinen tien molemmin puolin sijoittuva asutuskeskittymä, jonka monet talot ovat hyvin lähellä toisiaan muodostaen suuria ja näyttäviä pihapiirejä.